Terve! Tai siis katos perkele kameramies. Se on tässä näin kameramies ja mä oon nyt päättänyt sillä, että tän talven aikoihin tästä Mäntsäläis-pukepaikalta, joka löytyy tuosta, mä oon päättänyt, että se on niinku, jos mä jaksan tehdä videoa, niin teen videoita, mutta mä en oo oikein kauhean aktiivinen tässä videoiden tekemisessä. Tällä näin, et en mä oikein jaksa olla aktiivinen ja mä tänään marraskuun on, en tiedä mikä päivä, mutta kuitenkin on lunta. En nyt ole ihan varma paljonko täällä on lämmintä, mutta mä en ole ihan varma, että onko tää niinku normilunta vai tällaista lumipallolunta. Joo, tää on lumipallolunta. Mutta siis mä itse tänään koulussa mä siis tein tän jossain vähän jälkeen, vähän vaille 12. Tein tän koulun, kun mä lähdin siis, mä tiedän mä oon pädäässä, mä en käy kouluun, mä käyn kouluun, mutta lähdin tänään koulusta omin lupinen ihan sama. Ei se varmaan teille edes kuulukaan, mutta onko teistä, tai siis jos te jotain kiusataan, niin onko teillä sellainen tunne, että kukaan ei kaipaa teitä ja tälleen? Mulla on ainakin sellainen tunne. Tänään nimittäin oli ihan kauhea tappelu, niinku tyyli meidän koko luokka vs minä. Kun mä tönäsin vahingossa yhtä tyyppiä silleen, että sitä oikeesti sattui. Ja se ketä sattui ja se ketä mä tönäsin oli yksi mun tosi hyvä kaveri. Ja jos vaikka nyt se tyyppi sattuisi joskus katsomaan tämän videon, niin ihan sama, se oli kuitenkin silleen, että mun ei ollut tarkoitus sitä tehdä. Ja tälleen. Mut ihan sama, ei nyt mennä tunteilun puolelle, mutta tänään siis tässä videossa me joskus, tai tässä videossa me ei oikeastaan tehdä muuta kuin jutellaan, koska mä oon vähän mä oon tavallaan vlogaaja, mä en oikein tee mitään. Mutta siis meidän tulevissa videoissa tulee olemaan sellaisia, että mä kuvaan ihan random hetkiä tuolta meidän laitokselta. Esimerkiksi eilen yksi tyyppi siellä heitteli lumipalloja sisällä. Ja silleen ne oli vähän pikkukoviksia, kun ne leikki mun sytkärillä. No okei, ei se ollut mun sytkäri, mutta se oli mun kädessä, kun se oli mun tai yhden sen laitoksen tyypin sytkäri. Mä saan kokeilla sitä, mutta ihan sama. Mut kuitenkin tulee olemaan sellaisia random hetkiä tai niinku sellaisia randomi videoita, että tyyli saa joku riehuu tai niin vähän pärisee sieltä tai jotain ja tälleen. Ja sitten ehkä sellaisen niin sanotun jutun vielä sanoisin, että tämä video loppuu tähän. Tai nyt ihan tähän, mutta mä oon siis YouTubessa ihan vitun epäaktiivinen. Et ei tän tarvitse rupea jauhaa paskaa siitä, että sä oot ihan vitun epäaktiivinen ja ei niinku pysty tehdä videoa, että sä oot ihan paskaa tälleen. Siis, ei sille voi mitään, että mä en jaksa olla aktiivinen. Eihän lakkokaan niinku välttämättä tee kauhean niinku aktiivisesti videoita. Suurimman osa, minkä takia se ei tee aktiivisesti, siis editoi, niin kuin minäkin. Minäkin editoin, no ei mä nyt editoin, mä kuvaan ja lähdetään suoraan juttuun. Koska mä oon tavallaan niinku käsikirjoittanut. Pukepaikalla kuitenkin tulen tekemään tosi monta videoa, niin kuin teen tälläkin hetkellä tätä videoa. Mutta suosittelen, että miksi mä suosittelisin? Nää mun 2K16 ilmeet. Mutta siis mitä mä olin sanomassa?
No ihan sama, tää video loppuu nyt tähän, moikka!